Heippa kaikille ja tervetuloa Onnenlankamoisen podcast-jaksoon. Tämä on muistaakseni jakso numero 3. Ja tervetuloa tämmöiseen erittäin kevät aurinkoiseen lähetykseen tällä kertaa. Eli on kyllä ihanaa, kun toi aurinko on lähtenyt paistamaan. Vaikka pakkasta on tullut enemmän, niin sitten toi aurinko jotenkin ihanasti tasoittaa. Että on tosi kaunis sellainen kevättalvinen keli. Mä tykkään hirveästi. Ja jotenkin toi auringon pilkahdus, niin se kyllä, mä olin niin väsynyt ton talve, että mä huomaan, että valon lisääntyminen lisää myös energiaa. Ja tässä jaksossa olisi tarkoituksena puhua, mulla on täällä 1, 2, 3, 4 valmista työtä. Ja tällä hetkellä on vaan yksi keskeneräinen työ, koska mä oon koittanut aika lailla kaikki, mitä mä oon aloittanut tai mikä on ollut kesken, niin mä oon tässä viikkojen aikana koittanut tehdä ne loppuun, koska mä lähden sitten huomenna sinne Tallinnan reissulle. Ihanaa. Viikko siellä ihan yksi. No, en mä ihan yksi ole. Eli tarkoituksena olisi lähteä sinne viettämään hiihtolomaa ja rentoutumaan, nauttimaan kulttuurista, hyvästä ruuasta ja seurasta. Kyllä sit tulee ihana reissu. Odotan innolla. Ja tosiaan, jos olet uusi katsoja, niin tervetuloa. Tosi mukavaa, kun olet päässyt tänne. Ja vanhoille katsojille edelleen. Tervetuloa myöskin ja ihanaa, kun olette jaksanut seurata näitä jaksoja, lämmittää mieltä. Ja tosiaan ensi viikolla nyt olisi sitten luvassa tämä Tallinna Extra, eli kannattaa seurata. Tarkoituksena olisi kuvata se siellä, mutta mä en vielä tiedä, että ehdinkö mä sitten tai pääsenkö mä ylipäätänsä semmoisiin yhteyksiin, että mä pystyisin myöskin julkaisemaan sen siinä aikana, kun mä olen siellä. Mutta jos sitten käy niin, että julkaisu myöhästyy, niin sitten se on sillä tavalla, että olen jo kotona. Mutta luvassa olisi yleisön pyynnöstä muun muassa lankakauppoja. Ajattelin käydä muutamia kuvaamassa ja vähän kertoa niistä, ja sitten mä tietenkin näytän, mitä mä oon ostanut sieltä. Näillä näkymin on ainakin suunnitellut, että olisi karnaluksia, domusliinum ja sitten se jolleri. Katsotaan, jos mä vielä jotain muuta siellä näyttäisin teille. Mut lähdetään heti suoraan sitten näihin valmistuneisiin töihin, ja aloitetaan näistä, mitkä mulla oli viimeksi kesken, eli mun cheesukset on valmiina. Ja tällaiset niistä tuli. Eli tosiaan mä päätin tehdä sit lopulta tosiaan, että en tehnyt matchaavia sillä tavalla, niin kun, että olisi täsmälleen samat värit. Vaan mä ajattelin, että mä tein tämmöset vähän niin kuin vastavärit. Et täällä loppu oranssi, niin mä päätin sit kuitenkin, että mä aloitan tuolta oranssista. Ja tällaiset ovat edestä ja tällaiset päältä toiselta puolelta. Ja sit täällä on tosiaan peukuissa, täällä on sydämet. Ja sitten täällä on tosiaan, miten nää näyttäisi. Täällä on sitten tää. Eli aika hauskat tuli. Ja nää on tosi pehmoset. Eli mulla oli tässä tosiaan merinolankaa. Mulla oli toinen oli se arvettaa ja sitten toinen, tää valkoinen. Ja sitten tää värikäs oli sitä Sauberballia lankaa. Sauberball. Ja mitä näistä sanois? Näitä oli ihana neuloa. Mä tykkään näistä Lumin ohjeista. Nää on tosiaan, nää on mun käteen itse asiassa just hyvät. Mä huomaan. Ja näistä oli tosi ihana. Näissä on ihana, kun tässä on pitkä varsi. Verrattuna kun monet lapaset, niin, niin se on lyhyempi tää varsi. Tässä on pitkä varsi ja nää on tosi lämpöiset. Ja vaikka nää näyttää, että nää olis kauhean ohua, niin nää on kyllä todella lämpöiset. Ja mä vähän ajattelin, että mä otan nää sinne reissuun mukaan. Uudet lapaset. Saa nähdä. Pakkaaminen on vielä kesken. Tosi hauskat. Ja mä tykkään tästä, että mä tein tämän päätöksen, että ne on vähän erilaiset. Nämä on itse asiassa aika hauskat. Sitten voi laittaa tää tälleen. Tosi kivat. Mä tykkään. Ja mun anoppi ei ole vieläkään saanut niitä mun toisia lapasia, mitkä mä hänelle lähetin, niin niitä lapasia. Mutta toivotan, ne jätis perille. Siellä on kuulemma aika semmoisen Siberia-keli, vähän niin kuin täälläkin. Tuolla Seattlen suunnilla, niin ajattelin sitten, että nyt olisi just hyvä tarve niille ja hänen miehelleensä lähti sitten pipo. Eli nyt niillä olisi tarvetta, että hurry up post office, että nyt kuulkaa, pistäkää vauhtia masinaan, ne ehtii saada nyt tänä talvena. Sitten, ai niin nyt mä voisinkin sitten näyttää tämän. Eli ne, jotka seuraa mua myös Instassa, niin onkin nähnyt mun Instastoreissa on ollut kehityskulkuna, niin mä oon pitkään muhitellut. Viime jaksossa puhuinkin, että mä rupesin tekemään sitä Exploration Stationia.
Ja mä itse asiassa tein sen nyt niistä väreistä, mitä mä siellä aiemmin näytin. Ja muuten meni aika silleen loppuun asti langat, paitsi sitten jäi roosanauhaa ja sitten tota toista handua jäi. Semmoiset kivat pienet nyt, tosiaan niitä voi vielä käyttää, mutta miten mitä puhetta? Mä voisin nyt esitellä tämän Exploration Stationin varoitus. Tää on sit oikein tuttifrutti. Elikkä, tässä on minun Exploration Station ensimmäinen laatuaan. Ja tää on ihana. Mä oon jo nyt rakastunut. Mä vasta eilen pääsin. Eli tää valmistui itse asiassa yllättävän nopeasti. Mä ajattelin, että mä aloitin sen sillä, että no mulla menee tässä kuukausi. Sitten mä rakastuin tähän malliin ja mä innostuin. Niin sit siinä kävi niin, että kun innostuu, niin sit halus vaan neuloa tätä, eikä mitään muuta. Ja mä laitoin mun pujoon, että oisko siinä, siinä meni viikko. Aloitin niinku lauantai ja lopetin lauantai. Et tosi, tää on yllättävän nopea malli sitten, koska tässä niinku posotetaan tätä aina oikein tosi paljon tässä alussa. Ja nää on aika tää oli yllättävän yksinkertainen. Mä olin niinku ajatellut, että olisi kauhean vaikee. Tää on mun ensimmäinen vestihuivi myös samalla. Ja kun tää näytti, että täällä oli näitä reikiä ja kaikkea, mä ajattelin, että voi vitsi, tässä on niin paljon muista tuohon. Tää olikin yllättävän hyvä ja Stevenilla on tosi hyvä, kun sen ohjeen osti. Niin siinä ohjeessa, kun mäkin niinku pidin sitä padissa, pädissä sitten sitä ohjetta sillä tavalla näköisellä, että siinä oli tosiaan, siellä oli linkit että YouTubeen, että esimerkiksi mullakin meinasi takuta tämä alku, että miten mä niin kuin lähden tätä, kun mä en, no tietenkään ei voi hahmottaa, kun on uusi huivi, että ei ole ikinä neulannut, niin siellä oli tosiaan, Steven on tehnyt sinne tosi hyvät linkit, että kuinka tämä ihan aloitus tehdään ja kuinka sitten niin kuin aloitetaan tehdä näitä, mitä nämä nyt on, tämmöisiä siipiä tänne. Samoin Briossista oli. Tässä on tämmönen briossiosuus. Niin siitä oli myöskin video. Eli Steven on tosiaan tehnyt YouTubeen sitten videot. Että jos mennään ihmetellä, että ei hitto, tästä ei tule mitään. Niin se niinku helpotti tämän neulomista aivan mielettömästi. Mut sit kun pääs vauhtia ja rupes hiffaa, että miten nää menee. Niin sen jälkeen se olikin vaan silleen tik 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 tik. Ja sit kun pääs tänne briossiin, niin oli ihan innoissa, että jes, briossia. Briossis on tosiaan tämä ihan, tää on nurjapuoli ja tää on oikea. Eli tää on hauska, kun tää tavallaan toimii kaksipuolisenakin, mutta siis tietenkin nää on ehkä, nää on tietenkin rummimmat täällä nurjalla puolella. Ja tähän tosiaan kuuluu, mitäköhän tähän on, aika lailla ohjeenmukainen lankamäärä, koska mä käytin fingeringeä. Musta, mikä tää ei ole musta, tää on tämmönen tumma harmaa, tätä on tosi vaikea taas näyttää, että se näyttää teille ehkä mustana, mutta on tämmönen niinku tosi vaalean harmaa. Tuolla ehkä näkyy jo aika hyvin, että mitä se on. Niin se on roosanauhaa, roosanauhalankaa, sitä sukkalankaa, fingering-vahvuista. Sitten tämä niinku kellertävä, missä on speklejä. Tuossa näkee aika hyvin, että minkälaista se. Niin, tämä keltainen ja sitten tämmöinen niinku vihertävän. Tässä on niinku vihreitä keltaista. Eli kaikki loput lankat on handuun, mutta nämä kaksi on semmosia, mitkä mä ostin. Tämän mä ostin handulta itseltään neolefestareilta viime kesältä. Tämän mä ostin lentävästä lapasesta, ja muistaakseni mä ostin kyllä tämänkin handulta suoraan. Tosiaan, muistaakseni nämä muut oli, niin kuin, nämä oli 100% merino, mutta tämä oli sukkalanka. Eli tässä oli, mä nyt tarkistan vielä, että mä puhun läpi ja päähäni. Eli tämä oli, joo, eli tämä oli sitä sukkalankaa. Eli sinänsä se oli kiva, että tämä oli 100 grammaa, no kaksi muuta oli 50 grammaa, niistä ja semmoiset pienet nöttöset. Mun niissäkin saa pari raitaa johonkin huiviin ja sitten tätä jäi tosiaan tämän verran. Eli tästä jäi aika lailla puolet vielä tuohon johonkin toiseen projektiin. Mutta tosiaan handun väriä kaikki muu paitsi tämä tumma on sitä roosanaa. Ja miten mä lähdin valkkaan väriä oli ihan puhtaasti se, että mä halusin käyttää mun varastoja ja mä halusin tehdä jonkun ihanan huivin itselle niistä festarilangoista, mitä on ostanut sieltä neulefestareilta. Se on semmoinen kiva. Tää on itse asiassa aika keväinen tuulahdus, eli tosiaan aika tämmönen pääsiäissävyinen. Briossin lisäksi tänne tehtiin, eli Briossin jälkeen tehtiin tämmönen. Siinä on käytetty sitä tätä vihreät, mitä näkyykin täällä Briossin alla, tätä vihreä keltaista, ja sitten mikä on täällä viimeisessä raidassa, niin niitä sekoiteltiin. Ja siinä oli tosiaan tämmönen kuvio. Vaan toi mun kamera tarkentaa. Siinä tehtiin tämmöstä kuviota. Tosi simppeli.
muutama rivihomma ja sitten tosiaan tänne loppuun tuli nyt tää vasta. Eli tää oli semmoinen, nämä kaksi viimeistä kuviota oli semmoisia, mitkä avautui vasta sit oikeastaan, kun sen pingottiin, niin se tuli näkyviin kunnolla, että tää pintakuvio. Tää on ihan tätä perus. Täällä on niinkun oikein tää nurja kerroksia. Tää on tietenkin toiset puolta, tää on niinku päinvastainen. Tää on kauhean kätsy, koska tähän toimii siis tietenkin hartiahuijun, mutta tää just eilen mun miehelle näytti, että tää on niin jotenkin mieletön, että mun pitää katsoa, lähteekö tääkin mulla reissuun sitten mukaan, tää uusi huivi. Eli tää toimii tosi, tää on hirveen näppärä taas. Tän voi vaan tästä blup, ja tää näyttää hyvälle. Ja tässä näkyy heti nää, niinku, näkyy näitä pintakuviointeja tässä eessä. Se on aika kiva, että nämä pintakuviot tulee eteen, koska nämä on niitä semmosia, mitkä sitten täältä aina pilkahtelee. Tosi kiva huivi. Tää on tosi lämmin, koska tää on sitä merinoa. Handun langat on ihania, mä edelleen tykkään. Että ainoa mikä tän huivin jälkeen oli, niin vähän jäi harvittain, että handun lankoja ei jäänyt, mutta nyt vähän on hyvä syy ostaa sitten lisää. Lisää, jos ei muuten viimeistään sitten kesän festareilta, jos handu sinne tulee. Semmonen pikkuprojekti. Tosi hyvä. Mä suosittelen, tää oli tosi hyvä ohje. Ja just kun lankoja vaihtamalla ja värejä vaihtamalla, niin näistä saa jokaisesta tulee ihan erinäköinen. Se on aika hyvin sieltä Ravelryn projektigalleriasta, niin sieltäkin näkee aika hyvin niin kuin erilaisia väriyhdistelmiä, mitä on tehty. Että jos tossakin mä olisin vaikka aloittanut punaisella, niin tosta olisi tullut jo heti erilainen. Eli siinä on hauska, että siinä joutuu vähän miettimään, että mitä tekee, mutta sitten se on ihana, kun jokainen luomus on tavallaan sit erilainen. Että mä suosittelen, eli Exploration Station Steven Westiltä. Todella selkeä sitten lopulta. Että vähän joutui välillä, kun se on tietenkin englanniksi kirjoitettu, niin joutui, siellä oli joitain, että oli lyhennetty, niin kuin todella lyhennetty. Että ei lukenut välttämättä slip to, need to, jotain tämmöisiä. Niin sitten siellä niin kuin, saattoi lukea vain niin kuin SL2, K2, TOG. Niin siinä joutui vähän silleen avaamaan. Google onneksi auttaa sitten tämmöisissä kryptisissä, kryptisten salauksien avaamisessa. Mutta semmoinen huivi, tykkää. Suosittelen kaikille lämpimästi, että kannattaa, että jos haluaa Steven Westin huiviin lähteä neulomaan, mutta ei oikein, että ei ole sitä uskallusta, niin toi on tosi helppo malli lähteä liikkeelle. Näiden päälle mä sitten, tosiaan mulla on nyt ollut tää viikko sillä tavalla, että mä oon tosiaan ajatellut, että mä teen pieniä projekteja, että sit mulla olisi uusi projekti, mitä aloittaa sitten tuolla Tallinnassa. Tai oikeastaan jo huomenna tuossa bussia laivamatkalla. Niin sitten mä vähän niitä just ajattelin ottaa tämmösiä pikkuprojekteja. Tässä on se ensimmäinen. Moni saattaakin tunnistaa. Eli Niina Laitisen ystävänpäivälapaset, mutta viime vuoden. Mä vähän punnitsin. Ja nää on nyt sitä Dropsin Nordia, mitä mä muistaakseni viime jaksossa esittelin, että kävin ostamassa lapasia. Niin tässä nyt ne lapaset on. Tosi kauniit tuli. Koitan miettiä, miten nää. Mä tänään vaikka käteeni niin näkyy teille parhaiten. Tosiaan Nordissa oli suurin osan alpakkaa, mikä onkin aika hauska. Eli tää tekee tämmösen, mä en tiedä näkyyköhän se teille, tuolla näkyy vähän. Tää tekee tämmösen ihanan pörrösyyden tähän, näihin lapasiin. Eli näistä tulee tämmöset superpörheet. Siellä on vähän tämmösiä pisempiäkin noita lankoja. Ja sen myötä myöskin kun nää oli sitä alpakkaa, niin nää on todella lämpimät, koska täällä menee tosiaan kolme väriä. Eli mulla oli tämmönen niin kuin harmahtava, tää oli tämmönen tosi vaalea harmahtava, tää on jotenkin tosi kaunis. Sitten on semmonen, tää on nää kaksi muuta muistaakseni, tää on mixed väri ja sitten toi vihreä on myöskin. Eli vihreässäkin, tänään on tosi huono valo, mutta vihreässä on myös semmosia niin kuin sävyeroja vähän siinä. Eli siellä vähän niin kuin menee eri värisiä, vähän tämmönen niin kuin kellertäväkin sävy löytyy noista vihreistä. Ja sitten mulla on tämmönen peruspinkki tai tämmönen murrettu. Tosiaan Niinan Laitisen ohjeilla löytyy netistä, kun laitatte ystävänpäivälapaset 2017. 2018 vuodenkin on nyt julkaistu, mutta mä päädyin sitten näihin, kun jotenkin nämä kuviot sopii mun mielestä paremmin näihin väreihin. Tosi ihanat, tosi lämpöiset. Ja nyt kun nuo cheesukset oli tosiaan vähän pisempi malli sekä täältä että täältä, niin sitten nämä on vähän semmoiset niinku jämäkämmät. Ja näissä on varsinkin peukut on niinku tosi jämäkät. Niissä ei kauheasti Ei ole kauheasti niin sanottu, että jos omaa yhtään pidempää peukkua kuin mitä mulla, niin
tuolta näkeekin, että mullakin alkaa tuolta vähän niin kuin, ei nyt kinnaamaan, mutta se, että se vetää tota lapasta. Että jos ei tykkää tiiviistä peukuista, niin mä suosittelen, että sit kannattaa lisätä johonkin vaikka silmukkaa tai kasvattaa tota pituutta. Tämmöisiä. Tuli tosi kauniit, tuli just semmoset, mitä mä olin, itse asiassa näistä tuli ehkä jopa nätimmät kuin mitä mä olin suunnitellut. Ainoa, että tosiaan mä tein tämän semmoisen muutoksen, eli täällä silmukoitiin, niin tonne mä kyllä tein ne silmukoinit. Tässä oli tarkoitus tehdä vihreällä toi keskusta. Niin sen mä nyt jätin pois sit kuitenkin. Mä mietin pitkään, että joo mä laitan sen, että ainoa mä mietin, että sit pitää katsoa, että jos mä vaikka laittaisin jonkun helmen tonne vähän niin kuin jälkijunassa tälle niin kuin kämmen puolelle, mutta mä ajattelin, nyt mun mielestä nämä on valmiit. Niin ne saa nyt olla sitten valmiit. Yleensä mä en hirveästi välitä vihreistä, mutta tää Nudin Mixed väri vihreä, niin tosi kaunis. Mä suosittelen kyllä. Lankana aivan mahtava. Tästä tuli uusi mun peruslempparilanka, se on tämmösiä niinku perustöihin. Mut mä ajattelin, että mä en nyt vielä osta sitä hirveästi sitten lisää, eli löysi joku hyvät harjous, mutta ajattelin, että mä nimenomaan haluan nyt nää lapaset kokeilla, että millaiset nää on käytössä. Niin sitten kun mä oon nähnyt, että millaiset ne on käytössä, niin sitten mä ehkä ostan lisää tätä tonne varastoon. Eli mulla on tosiaan tämmönen varaston tyhjentäminen käynnissä nyt töiden puolesta. Tosi helppo sillä tavalla. Täällä oli pari kuviota, missä joutui... Että muuten näistä sä posuuttaa aika niin kuin hyvin, että muisti miten menee. Mutta niin kuin tää kuvio ja sitten tämä, niin niissä joutui vähän katsoa, että missä menee. Mutta muuten niin kuin aika hyvin, että mä posutin tän toiseen lapasen tossa perjantaina johonkin tänne asti kuorossa tämmösen pätkän. Eli sen verran helppo, että pystyi niin kuin kuorossa... pystyy laulamaan samalla kuin neulo, niin se on jo aika hyvin, että kuvaa hyvin millainen on. Sitten mulla on yksi valmistunut työ vielä. Tää on niin uunituoli, että tää on valmistunut tänään. Mä aloitin tän eilen. Tadaa! Tää on Noron kureijonia. Täällä on kaksivärinen tupsukin. Kulu yksi kerä. Mä voin laittaa tämän päähäni, niin näette, että millainen se on. Tästä tuli mulle pipo. Eli tosi hauska. Hauskat värit. Tykkään. Ja niin kuin näkee, niin mä haluan aina pipon, mikä yltyy tänne niin kuin korvan vähän jopa yli. Että tähän voi sitten vetää vielä oikein niin kuin kunnolla tänne korvien yli. Ja tosiaan mä neuloin tän. Tää on nyt semmonen mun luottopipo-ohje, uusi luottopipo-ohje. Eli mä teen monesti joko teen sen semmoisen, missä on rullautuva reunus, ja sit aina oikeeta, tai niinku niin sileitä, tai sitten mä teen tän. Ja tää ohje, muistaakseni tää on Petitenitsin Anchor's Hat. Ja tää malli, niin mä ihastuin tähän sen jälkeen, kun mä näin tän nonnuneuleja teki, podcastissa näytti tätä mallia. Ja sitten näin vielä Instan puolella häneltä tätä samaa mallia ja huomasin, että vitsi, tämä on ihana. Niin kun, et joustinpipo, joka ei ole joustin. Tavallaan siis sellainen perusjoustinpipo. Tässä on joku juju. Ja se jujuhan tässä on se, mistäköhän se näkisi parhaiten. Juju on tässä se, tämä on ehkä huonoin lanka näyttää sitä, kun tämä vaihtelee tämä paksuus, mutta jujuna on se, että ensin tehdään sitä oikea nuri ja sitten se vaihdetaan tässä niinku. Eli jokainen raita, tossa näkyy aika selkeästi toi. Tossa on tehty pari kerrosta oikeeta, sitten lähdetty vaihtamaan, mutta tää on myöskin kavennuskerros, niin ne ihan täsmälleen. No tosta näkee. Eli tää on tosi simppeli. Tätä voi löytyy Ravelrista, ilmaisohje. Petitenits. Anchor's Hat, eli kirjoitetaan Anchor's Hat. Ja mä oon tehnyt nyt tätä kolmella eri vahvuuksisella langalla. Eli tää on sit kiva, että tää on hyvin muovailtavissa oleva. Kaikki, joille mä oon antanut tämmösen pipon tällä Anchor's Hat-ohjeella, niistä on tullut niiden lempipipoja. Eli se on sen verran toimiva malli, kun se pysyy päässä. Mut sitten tää, kun sitä vaihdetaan, niin tästä tulee yllättävän kuohkea, tämmönen yllättävän paksu. Ja mä sit tän Noron mä ostin. Itse asiassa mä pysin miettimään, että mä taisin tän ostaa tammikuussa. Niin siitä on tullut jo hattu. Sitten tosiaan tätä kuluu sillä tavalla yksi kerran, että jäi semmonen ehkä 2 metrin pätkä. Mukaan lukien tää tupsu, siis tää
alun perin ajattelin, että en laita tupsua, mutta sitten kun sitä jäi niin paljon, mutta kuitenkin niin vähän, kun noro on vaikea yhdistää muiden lankojen kanssa, niin sitten mä tein tämmöisen tupsun, mikä on kaksivärinen. Violetti musta. Ja mä halusin itselleni vähän jotain uutta pipoakin. Mä oon käyttänyt samaa pipoa koko talven. Ja siinä lukee be cool ja kaikki vitsailee siitä, että nyt on niin kylmä, niin pitää itsekin pysyä viileen. Nyt mä tein itselleni tämmöisen väripipo. Ja sitten se että myöskin, että tää on ehkä vähän lämpimämpi, kun tää on kuitenkin villa, eikä semmonen kaupan valmis. Ja eipähän tuu ihan jokaisella vastaan. Tosi kiva. No mä suosittelen, että jos et oo kokeillut Anchor's Hat pipoa, tee se. Tulet rakastumaan tähän malliin. Muistaakseni nyt viime aikoina on myös nonnun lisäksi on aika moni itse asiassa tehnyt tätä mallia, kun tää on niin hyvä ja simppeli ja muovailtavissa oleva. Muistaakseni tuossa Kurjen Marjan keitosten podcastissa oli muuten kanssa näitä Anchor's Hattejä eri värisinä ja eri kokoisina. Et jos ei muuten, niin menette sieltä katsomaan jakson, missä esitellään Anchor's Hat, niin näette todellakin muovautuu joka kokoiseen päähän ja eri lankoihin. Mut siinä oli mun kaikki valmiit. Ja ainoa keskeneräinen on se, että kun mä sain tämän huivin, sain valmiiksi, niin jotenkin tuli semmoinen, että mitä mä neulon. Ja en todellakaan osannut päättää, mitä mä neulon. Niin mä päätin, että mä virkkaan. Ainoa syy, miksi tää on kesken, on se, että mulla on aika lailla kaikki osat valmiina, mutta tarvitsee vanua lisää. Mä en oo ehtinyt vielä ostaa vanua. Tää näyttää nyt tälle. Moni tunnistaa hahmon, kun tähän laitetaan vatsa. Ja kun laitetaan häntä, mikä on vielä täyttämättömänä. Sitten jos vielä laitettais korvat tonne. Tässä kohtaa viimeistään ainakin moni anime-fani tunnistaa, että mikä hahmo oli Totoro. Ja tää on kans semmonen, mikä mulla on pyörinyt pitkän aikaa to-do-listalla. Ja nyt mä päätin sitten, että hei, mäpäs teen. Mulla oli vielä lahjakortissa jäljellä semmonen just joku 10 €, niin mä kävin hakemaan jotain tarvejuttuja. Mä otin sitten samalla tän tummanharmaan 7-veikan, kun sitä ei ollut mulla varastossa. Tästä on vaikea sanoa yhtään mitään, kun se on vielä kesken. Mä veikkaan, että näette se valmiina sitten pari jakson päästä. Mutta tosiaan vanu loppu kesken. Eli jos aloitatte tekemään tätä, niin hommakaa vähintään 2 pakkia vanua. 1 pakki ei mun mielestä riitä tekemään sitä muotoa. Tästä tulee vähän tämmönen muhkurainen muuten. Täällä ei ole ihan tarpeeksi. Mun mielestä Totoron pitää olla erittäin pulska. Rakastan Totoroa ja kaikkia Ghibli-leffoja. Ghibli-leffat on ihan mun lemppari anime-leffoja. Mut sieltä se tulee. Osat on jo melkein valmiina. Vanuun kun vaan muistaisin ostaa joku kauppareissu, niin sitten mä saisin sen valmiiksi. Ja siitä mä en vielä tiedä. Mulla oli vähän aluksi, että mä mietin, että mä jättäisin sen itselle, mutta nyt mulla olisi yksi henkilötiedos, jolla mä tiedän, että se voisi olla tosi mahtava lisä sinne kotiin. Toinen animefani myöskin kyseessä. Vähän katselen, että kun Totoro on valmis, että onko se niin söpö, että mä en malta lopua siitä vai kävisikö sinä niin, että mä voisin sitten lahjoittaa, että veisin vähän niin kuin tupaan tuliaisena. Mutta täytyy katsoa, mutta Totoro on sieltä tuloillaan. Sitten mulla on ainoa keskeneräinen, niin kuin fyysisesti keskeneräinen, että nyt mä oon tässä pyöritellyt 2 päivää lankoja, samalla kun mä oon vähän viimeistellyt noita muita töitä, niin mä oon vaan tässä miettinyt, että matka neule. Kaikki, jotka matkustaa neuleiden tai virkkuiden kanssa, niin kyllä tietää tämän tuskan, eli ei meinaa millään keksiä, että mitä ihmettä sitä neulaisi. Kun pitäisi olla semmoinen suht easy tai simppeli, että siis koko ajan ohjetta lukee, että sitten se olisi helppo matkaneuleena, niin kuin busseissa ja muissa. Laivassahan voisi sitten katsoa ihan kunnolla sitten jotain ohjetta oikein seurata. Mutta se ei saisi olla liian iso, mutta se ei saisi olla liian pienikään, mutta se ei saisi olla liiankaan simppeli. Ja pitäisi olla kivat langat vielä. Että mä ajattelin, että mä vähän lasken sen varaa, että mä näillä näkymin mä aloitan huivin, jonkun ihan perushuivin. Mulla on tuolla Onionin sitä nokkoslankaa, mitä mä haluaisin kokeilla, niin 3 eri värissä, niin varmaan tein semmoisen 3-värisen huivin. Ja mä luotan siihen, että Virossa ei ainakaan lanka lopu kesken, koska jos mä saankin sen valmiiksi, niin mä ajattelin nimenomaan ottaa semmoiset puikot, että mä voin sitten vaikka aloittaa uuden huivin. Että mä ostan sitten, kuitenkin ostan sieltä lankaa ja jotain, niin
mä voin sitten katsoa sieltä lankaa. Ja jos sitten tuntuu, että lanka olisi ihana, mutta väärä puikko, mä ostan sitten puikokin. Ei tunnu pahalle sitten siellä. Eli ajatuksena mulla on sitten, että mä voin aloittaa uuden työn siellä. En ole tehnyt ostoksia tosiaan ton Totoron langan lisäksi tänä aikana. Ja olen vaan säästänyt nyt rahaa. Ja sen lisäksi, että nyt on toi Tallinnan matka mulla tiedossa, niin me lähdetään sitten huhtikuun loppupuolella, tai aika lailla puoli huhtikuun lopuksi, niin me lähdetään sitten Amerikkaan. Jänskää. Mä lähden mun miehen ja hänen veljensä kanssa lähdemme Amerikkaan, ja yksi toive oli heti, että hän sanoi hänelle, että mä haluan Disney-kauppaan Seattlessa, ja lisäksi haluan lankakauppaa, että siellä oli yksi semmoinen ihana lankakauppa. Tai itse asiassa Seattleissa oli yksi, ja Arlingtonissa, minne me varsinaisesti mennään, missä me yövytään suurin osa ajasta, niin siellä oli myöskin yksi tosi ihana lankakauppa, niin ajattelin sitten siellä käydä. Eli huhtikuun, niin kuin tai voisi sanoa, että se menee toukokuulle, niin toukokuun jaksossa sitten on luvassa myöskin Amerikan tuliaisia ja Amerikan lankameininkejä. Kiva, kun jaksoit katsoa. Tuli tämmönen lyhykäinen ja ehkä lyhykäisempi jakso, ja tosiaan nauttikaa neulomisesta. Tai virkkaamisesta. Tai jos olette hurahtanut kirjontaan nyt kirjontavuonna, niin kirjokaa. Tehkää kaikki ihania juttuja ja nauttikaa siitä.